Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Formula 1-ajaja Mika Häkkinen on loukkaantunut vakavasti ulosajossa Adelaidessa Australiassa. Häkkinen sai törmäyksessä vakavia pään sisäisiä vammoja. Häntä hoidetaan paikallisen sairaalan teho-osastolla nukutettuna ja hengityskoneessa. Häkkistä hoidetaan samaan tapaan kuin viime vuonna loukkaantunutta Carl Wendlingeriä. Häkkisen tilan arvioidaan kuitenkin olevan paremman kuin aikanaan Wendlingerin. Ulosajon syyksi epäillään renkaan puhkeamista. Renkaasta löydettiin pitkä viilto.